Oikein hyvää itsenäisyyspäivää ja tuu avaan mun kanssa luukkuun numero 6 mun siskolta saadusta joulukalenterista. Mä päätin tehdä myöskin Roomeolle oman luukun tälle päivälle, koska se on ollut niin kiinnostunut tästä mun kalenterista. Roomeo kävi vähän kierimässä tuolla ulkona, niin sillä on vähän kuraa turkissa. Mutta voi että oli kivaa, kun oli oma luukku tälle päivälle. Mitä ihmettä siellä oikein on? Mikä tämä on? Tämä on tämmönen herkku. No. Ja sitten katsotaan, mitä täällä mun luukussa oli, kun löydetään se täällä. Luukku numero 6. Mitä siellä oikein on? Oho. Ei ole kyllä mitään hajua, mikä tämä on, mutta näyttää mielenkiintoiselta. Ja herkut totta kai tuli myöskin. Roomeokin tuli katsoa, että olisiko lisää herkkuja. Nämä oli mamin nämä kuule. Niin, ei oo nyt Rompulle enempää. Avataan tää vielä. Tää oli siis tällainen Roll-On silmän alusseerumi. Mutta oli kyllä taas niin kiva luukku. Kiitos tosi paljon mun siskolle.